Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille. And welcome into our Ask project and today's meditation, the reappearance of the Christ, or preparations for the reappearance of the Christ. Tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän iltaiseen mietiskelyyn, Kristuksen jälleen tulemisen valmistamisen mietiskelyyn. We have been reading from the book Reappearance of the Christ, and we continue as well today, and let me see what is the page. It is coming from the page 57. Ja aloitamme sivulta 56. This is chapter 3 and world expectancy ja luku 3 maailman odotus. His major task, now we talk about the Christ, so Christ's major task is surely the establishing of right human relations in every department of human living. Kristuksen suurempia tehtäviä on varmastikin oikeiden ihmisten välisten suhteiden luominen kaikilla ihmiselämän alueilla. I would ask you to use your imagination and endeavor to think out what must be the implications of the task which confronts him. Pyytäisin teitä käyttämään mielikuvitustanne ja ajattelemaan kaikkia niitä seurauksia, jotka liittyvät hänen edessään olevaan tehtävään. I would ask you to ponder on the difficulties which he must inevitably face. Pyytäisin teitä pohtimaan vaikeuksia, joita hänen täytyy väistämättä kohdata. The difficulty above all, or mass intellectual wrong emphasis. Ennen kaikkea sitä vaikeutta, joka aiheutuu vallitsevasta väärästä älyllisestä painotuksesta. He, the representative of the love of God, is asked to work again in the world arena. Häntä, Jumalan rakkauden edustajaa, pyydetään jälleen työskentelemään maailman näyttämöllä. Wherein his earlier message has been negated, forgotten and misinterpreted for 2000 years, missä hänen aikaisempi viestinsä on tehty tyhjäksi, jossa se on unohdettu tai sitä on tulkittu väärin 2000 vuotta. And wherein hate and separativeness have distinguished all men everywhere, ja jossa viha ja separatiivisuus ovat luonnehtineet kaikkia ihmisiä kaikkialla. This will plunge him into a foreign atmosphere and into a situation wherein all his divine resources will be needed and will have to be tried out to the utmost. Tämä heittää hänen vieraaseen ilmapiiriin ja tilanteeseen, jossa hän tarvitsee kaikkia jumalallisia voimavarojaan ja jossa niitä koetellaan äärimmäiseen rajaan saakka. The generally accepted idea that he will return as a triumphant warrior, omnipotent and irresistibly, has surely no basis in fact. Yleisesti hyväksytty ajatus, että hän palaa voittoisena soturina, kaikki voivana ja vastustamattomana, ei varmasti perustu tosiasioihin. That he will ultimately lead his people, humanity, into Jerusalem is a fact founded on a secure foundation. Että hän tulee lopulta johtamaan kansansa ihmiskunnan Jerusalemiin on tosiasia, jolla on varma perustus. But it will not be into a Jewish city called Jerusalem, but into the place of peace, as the word Jerusalem means. Mutta se ei ole juutalainen Jerusalemiksi kutsuttu kaupunki, vaan rauhanpaikka, mitä sana Jerusalem tarkoittaa. A careful consideration of the world situation today and a dedicated use of the imagination will reveal to the sincere thinker how appalling is the task which he has undertaken. Tämän päivän maailman tilanteen huolellinen tarkastelu ja mielikuvituksen antaumuksellinen käyttö paljastaa vilpittömälle ajattelijalle, kuinka kauhistuttava on se tehtävä, johon hän on ryhtynyt. Let us pause here. I will read again. A careful consideration of the world situation today, tämän päivän maailmantilanteen huolellinen tarkastelu, and a dedicated use of the imagination.
ja mielikuvituksen antaumuksellinen käyttö will reveal to the sincere thinker how appalling is the task which he has undertaken. Kuinka kauhistuttava käyttö paljastaa vilpittömälle ajattelijalle, kuinka kauhistuttava on se tehtävä, johon hän on ryhtynyt. This gives for us a different aspect. What I know that we all have been growing in the atmosphere where we have heard about his reappearance and how mighty he will be. And that is sure that he is mighty in spiritual sense. Mehän olemme kuulleet hänen tulostaan, että kuinka mahtava hän on, ja tietysti se on totta henkisessä mielessä. But it does not take us into the reality, what it really means when anyone who is coming with the new type of message. So what kind of reaction we can find in humanity? If we look the Western world, how much in West and in the whole globe, but especially here, people have been turning away from the spiritual life. Kun me katsomme elämää, kuinka suuresti ihminen on kääntynyt pois henkisestä elämästä, niin siinä suhteessa hänen tehtävänsä on oikeasti hirvittävä. But he has again set his face to go to Jerusalem, mutta hän on jälleen suunnannut kulkunsa Jerusalemia kohti. He will reappear and guide mankind into a civilization and a state of consciousness. Hän ilmestyy uudelleen ja ohjaa ihmiskunnan sellaiseen sivilisaation ja tietoisuuden tilaan, in which right human relations and worldwide cooperation for the good of all will be the universal keynote, jossa oikeat ihmisten väliset suhteet ja maailmanlaajuinen yhteistyö kaikkien hyväksi ovat universaalina johtosävelenä. He will, through the new group of our servers and the men of goodwill. Hän tulee uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon ihmisten kautta. Complete his association with the will of God, his Father's business in such a manner. Täydellistämään yhteytensä Jumalan tahtoon hänen isänsä asioissa sellaisella tavalla, that the eternal will to good will be translated by humanity into goodwill and right relations. Että ihmiskunta kääntää ikuisen tahdon hyväksi tahdoksi ja oikeiksi ihmisten välisiksi suhteiksi. Then his will be done. Silloin hänen tehtävänsä on suoritettu. He will be free again to leave us, but this time not to return. Hän on vapaa jättämään meidät jälleen, mutta tällä kertaa ei palatakseen. But to leave the world of men in the hands of that great spiritual server, who will be the new head of the hierarchy, the church invisible. Vaan jättääkseen ihmisten maailman sen suuren henkisen palvelijan käsiin, josta tulee hierarkian näkymättömän kirkon uusi päämies. It is very interesting always to read these prophecies or predictions, what is going to be, and also that what is our role in that all. On aina mielenkiintoista lukea näitä ennusteita ja varsinkin sitä, että mikä meidän oma roolimme tässä kaikessa on. So now we go into our meditation. Ja nyt aloitamme mietiskelymme. So we can briefly just reflect about that 2000 years ago he was implementing the will of God into
humanity. Aloitamme sillä, että hän 2000 vuotta sitten juurrutti Jumalan tahdon ihmiskuntaan. And he was starting the era of love. Ja hän aloitti rakkauden aikakauden. And he stated, not mine, but thy will be done. Ja hän sanoi, ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. When we now have achieved positive and intended personality quietness, kun olemme nyt saavuttaneet positiivisen ja tarkoituksenmukaisen persoonallisen hiljaisuuden, let us now formulate to ourselves in our own words the answers and to the questions that Master D.K. has been then putting forth. Ja muodostakaamme nyt selkeästi vastaus seuraaviin kysymyksiin, jotka mestari D.K. on meille asettanut. And number 1. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? And 2. Is my concentrated and expressed personal purpose in line with hierarchical intention? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa? And 3. Have I in my own personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And now when we have answered in the light of the soul, let us then say this beautiful mantra. Ja nyt kun olemme vastanneet sielumme valossa, niin lausukaamme nyt tuo kaunis mantra. Forgetting the things which lie behind, I will stride towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitomani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta.
Stage 3, vaihe 3. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest, and with what knowledge or world affairs you may possess. Visualisoi nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä pääasiallisin kiinnostuksesi on ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with the dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And now here and there points of brighter light where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt puolestaan luovaa mielikuvitustasi käyttäen visualisoi hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Let us say the first stanza of the great invocation. Nyt suuren invokaation ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. And now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivalla, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia.
And again we reflect that what has to happen on earth that he can come. A measure of peace has to be restored. Tietty määrä rauhaa on saatava aikaan. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs, kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. When churches and political groups have begun to clean house, kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet puhdistaa omia toimiaan. And we know that nowadays what is in a political arena is really challenging. Me ainakin näemme, että poliittisella taholla tuo asia on todella haastava. And let us say the second stanza. Lausukaamme nyt seuraava stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri nyt keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin, kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Third stanza, kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Let us now consider practically what we can do in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskele nyt niitä käytännön toimia, mitä voit tehdä tulevalla viikolla edistääksesi Kristuksen tulon valmistumista. We remember that we are part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do our part in the plan. Muistamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikaan ja aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmasta. In the presence of the angel,
Let us make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And determine how we will help in the preparations. Ja päättäkäämme, kuinka autamme valmistelutöissä. And let us write the plan down. Ja kirjatkaamme tuo suunnitelma ylös. And we will have about 2 minutes silence to ponder on. Ja parin minuutin ajan voimme pohdiskella. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. And let us commit ourselves in His name. Ja omistautukaamme nyt hänen nimelleen. And visualizing how we will work the coming week together, aligned and strongly, not forgetting any day why we are here. Ja muistamme, olemme virittäytyneessä tilassa koko tulevan viikon ja muistamme, miksi olemme täällä. And let us say together, sanokaamme nyt yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And now we will sound the Om 3 times. Ja nyt lausumme Om 3 kertaa. Dedicating the threefold personality to the work of preparation. Omistaen kolminaisen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Om.
And thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. This is going to be very busy this whole weekend because the full moon in Aquarius is going to be around 4 a.m. GMT. I don't remember exactly that time, but something like that. On todellakin vilkas viikonloppu tulossa. Täysikuu on siinä 6 paikkeilla sunnuntai-aamuna. And that is why we have the preparation work for the full moon. And we have sacred pentagram approach starting. And then tomorrow at the same time we have the Glamour webinar. There is going to be also Cosmic Fire webinar, so please follow your emails and look our program. And then also next week we have again one webinar for the Esoteric United Nations, so a lot to work during this weekend. Ja todellakin paljon lähetyksiä ja webinaareja. Katsokaa omaa e-mailia ja tarkistakaa tuo aikataulutus. But now, namaste from Finland. Nyt namaste täältä etelästä. And very beautiful day or good night, those who have the night. And namaste. Instead